Kissa oli vahtis. Mirri oli siellä. Terve. Hyvää tätä, just tätä päivää. Ihan männessä tuon on. Ai nyt se jää se tuo munaa asti. No, koitetaan pärjät. Heitetään nää kanaleja ja tehdään pieniä huoltotoimenpiteitä tuohon kalustoon. Kaluuston huoltotoimenpiteitä. Se kalusto mikä on, mihin tehdään, on tuossa keskellä kun vaarautuu. Mihin sinä otetaan tänne munat? Otetaan vaikka tuohon. Onko siellä edes kettä? Oho! No, mikäs kaivanto siihen on tehty? Siihen on ihan niinku tippunut meteoriitti ja räjähti, levinnutti. Syökee nuita. Siellä on vähän herneitä ja vähän leipää. Hernemassa paprika, porkkana, mitä oli ja mä. 3 munnaa. Aamulla kävin 2. Kävin jo niin aikaisin, ei ollut tullut kuin 2. Viis. Eli 7. Näyttäis niinku... Onko tuolla? Täällä on käyty mellastamassa. Ei. 7, kun on tämän päivän saldo. Lapsilta vielä tulla, ei tuo kello on vielä. Joskus tulla. Myöhäis mun jäkki. Arvoin kyllä. Nuo viiään. Janne, kun teille kannattaa syvyyden päivän jatkoa. Kahdellaan myöhemmin. Kaikki kunnossa. Nyt lähdetään tekemään niitä huoltotoimenpiteitä. Valmet. 705, anteeksi, korjaan. Volvo BM Valmet. 705, vuosimalli 84 traktoriin ja JV254 lumilinkoon. Tuosta otetaan nuo rasvarukkaset ja rasvarässi. Lähdetään noilla ekana touhumaan. Rasvaamisrässi. Tehdään semmoset hommat tänne, että rasvataan linko. Traktoria ei tällä kertaa, mutta kaataan traktorista kaikki nesteet ja öljyt. Ja lisätään jos tarvitaan. Lingot on jo tänä talvena niin mahdottomasti, että... Sehän tyssäs. Tää homma heti alahkuu. Missä se oli? Sitten jäätäjällä on tuossa. Jompikumpi laakeri pitää vähän ääntä lingossa, mutta tässä olisi urakointi käytössä, niin olisi pitänyt vaihtaa nuo laakerit. Siellä on. Sitten vähän könttyä, mistä tämän riitettyä sinne. Jättekötty. Siinä olisi rasvanippu. Lingon etumainen laakeri.
Pannaanko rasva? Nää on tämmössä harrastekäytössä, niin en nyt osaa sanoa tuntimääriä, milloin tätä pitää rasvata. Muutamia kertoja talvessa on tämän tehnyt. Itse joku voi tehdä eri tavalla, mutta... Sitten ostaa vieläkseli. Onkohan tää miten viessä? Hei! Hieno homma. Mistäs? Helpottaa vähän. Tässä asteessa niin vielä akselin ristikossa olisi nippa. Mistä kautta me viestää? Nyt otsalamppu tarttu kiinni. Linkku magneetisti. Tuolla on yksi rasvanippa. Toinen. Ei siis osannossa sinne mennä. Siitä. Sitten normaalisti tässä on tuo, ja on nyttenkin rasvanippa. Tässähän on tämmönen murtopulttikytkin, jos ajetaan joku vaikka kanta tai iso kivi tänne linkoon, että se lopettaa pyörimisen, niin se katkaisi sitä murtopultin tästä, että se ei säre raktorista mitään. Mutta tässähän on nyt semmonen tilanne, että kahtokaa. Tää on naapurin linko. Sillä katkeiltää silloin, kun sillä oli omassa raktorissa tämä katkeiltää pultti, niin hitsattiin kiinni. Tuossa on se pultti. Tässä mennään läpi. Eli se linko ajettiin kiventä kantoon kiinni, niin se katkesi se pultti ja tämä pääsi pyörimään vapaasti, niin se ei särkenyt raktorista mitään. Mutta tälle tehtiin tämmöinen ratkaisu, kun se tarpeeksi monta kertaa vaihdettiin sitä polttia. Mie en tiedä, miten se sai katki. Sillä on se 803 valmetti. Siinä hevosvoimia aika liki samaa kuin tässä. Mutta onhan tuolla nyt pärjäs. Onhan se vähän vaarallinen, mutta... Tai silleen riski särkeä raktori. Täällä olisi toinen rasvanippa. Yritetään vähän linkoa, että se olisi oikein kohdalla. Tuossa. Se olisi aika mukavasti. Tuossa on niinku näkyville. Siinä on rasvat. Tätä akseliputkea ei nyt rasvata tällä kertaa. Sitten sua takaisin kiinnittää. Siinä. Sitten ruvetaan ehtimään valaametista. Ei me tarvita ehtiä, mutta me vaihdan toiset hanskat. Kahdella on nuo kaikki öljyt ja nesteet. Eli jatkamme nytten sitten.
sitten nytten katsomme Valmetista jäähdytin nesti. Ampustus. On. Onko syöllä? En ihan meitti. Se on niin korkealla, se kiirettä. Ei vaan ole. Ah. Siellä jäähdytin eli pakkasnestettä. Sitten kun saadaan vielä korkki tämän päivän aikaa kiinni. Sitä ei muuten tule tapahtumaan. Korkki ei suhkin. Jäähdyttimen korkki. Nyt on korkki kiinni. Se korkki on kiinni. Ja myös toinen korkki on kiinni, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Sitten katsomme moottoriöljyn. Motor oil. Motor oil level. Siitä näette. Siinä on nuo lovet tuossa mittatikussa. Ylämerkki on täällä päässä. Alamerkki tuolla päässä. Se on vähän yli puolen väli. Riittää. Jos haluaisi, niin voisi vähän lisätä. Motor oil on hyvää. Sitten menemme tänne. Epäilykseni on suuri. Olkaas hyvä. Samoin Turaukon kanavan katselijat. Epäilykseni on suuri. Että hydrauliikkaöljyä joudumme lisäämään. Eli tämä on hydrauli- ja peräöljyn tarkistustikku. Tässä raktorimallissa siellä on yksi ainut öljy. Hydrauli- ja peräöljy. Joissakin on erikseen hydrauliikkaöljy ja peräöljy. Tässä ne on samassa. Ei, kuulkaas tarvita. Siinä. Eli siinä on nyt minimiraja tuo, eli vähintään siihen pitäisi olla. Tuossa. Ja normaali on tuo vaihteluväli. Sitten jos käytetään semmoisia hydrauliikkalaitteita täällä, jotka tarvii paljon öljyä, esimerkiksi peräkärry tai joku, sit voidaan käyttää tänne lisätä sitä. Ja nyt se on tuossa normaali yläpuolella, niin se riittää hyvin. Riittää vallan mainiosti. Eli sitäkään me ei tarvitse lisätä. Eli tärkeimmät on nyt kahautta. Hydrauliperäöljy, moottoriöljy, jäähdytysneste. Melkeinpä sanoisin kyllä, että voitais tuota moottoriöljyä lisätä. Joo, tehdään semmonen homma kuitenkin niin. Siinä on moottoriöljy, ei oo tätä mitään lukkoa tässä. Öljyöljy kyllä, dieselmoottoriöljy. Se suppila. Revitään sitä peltiä vähän pois. Tää menettää. Pistäänkö mä nyt lisseemään? Tuossa oli se mittatikku. Tuossahan se olisi lisääs reikä. Se on sitten lähtee se aapi. Ilman tämän pellin irrottamista. Eihän se lähde käsiin. Entäs tämmöisille. No. Aapi ei. Mitä tapahtuu? Ah, mitä tapahtuu? Ehtiäs. Hienompi homma. Otamme tuo.
Olisiko ollut helpompa irrottaa tuo peilti? No mä niin se siihen. Paljon myös nyt kahta. Olisiko litran verran? Olisiko litran verran? Annetaan valluksena mennä hetki ennen kuin se valluu tuonne moottorin pohjalle, öljypohjaan, mistä se mitataan. Niin, siellä muutamat muuten EHT laittoi vinkkejä, että johtuisiko ne erinäisemmät ongelmat niin virtalukoosta. Se on hyvinkin paljon mahdollista, tai sitten jostain maadotusviasta. Mutta minulla vähän ajatuksena on, että voisinkin sen virtalukon tähän vaikka vaihtua. Joku kaunis päivä tai vähemmän kaunis päivä, niin kävisin vaikka tuolta IKH:lta. En tiedä, tekeekö sillä IKH-virtalukolla mitään. Mitä sillä on 50. No taas se puuttuu se herätti. Se voi hyvinkin olla, että se on joku maadotusvika. Mistä sitä tietää? Noniin. Mä en pikkasen yli tuosta ylemmästä lovasta, eli ylämerkistä, mutta ei ole vaarallista. Ei ole vaarallista. Korkki kiinni. Joskus tipahtanut. Tai meinannut tipahtoa. Tai siis on tipahtanut silleen, että on kerännyt pysäyttää traktoria ennen kuin ajaa sen yli. Se voi olla, että siellä oli jossain lunta tai jäätä välissä, että se on mennyt kunnolla paikalle. No nyt tää tuntuu kyllä hyvin. Joo. Selvä homma. Joo, raktori on myöhemmin. Nyt ruveta rasvaamaan kautta. Joskus. Joskus. Nivelakseli tuli kiinni. Kyllä. Tuo öljytikku on kiinni. Eihän siinä silloin mitään. Hydrauliperäöljyt, moottoriöljyt, jäähdytysnestit. Siinä on niitä tärkeitä. Joo. Nyt on perjantai-illasuvi. Tein kuitenkin vähän hommia perjantaina. En tiedä mikä päivä on. Varmaan lauantai, olisiko. Sitten kun työkaat. Miten jo ohjelmoa. Jaksova. Joka tapauksessa niin hyvää päivän jatkoa kaikille, on se päivä mikä hyvää, tai ilta tai aamu, eli silloin huomentakin. Huomenna aantaina tai sunnuntaina voitaisiin viikonloppuna niin ilmat sallii, niin ottaa tällä vähän ruisinkia tuolla pihalla, jos se toimii. Mutta semmoista, niin eikö hyvää päivän jatkoa. Kahdellaan tuossa. Eikö morjesta.